pelaajan luonne tähän tilanteeseen. Sparv nousee tähän pääpalloon, voittaa tilanteen Furuholm. Lopulta pallo punapaidoille. Roiskaisu Hakolalle. Hakola Pidä. Astuu pallon päälle tilanteessa. Raitala katkaisee. Kova kosketus Raitalalta. Pallo kuitenkin omille. Nyt on Hakola keskityspaikka. Hakola kääntää. Pallo tulee. Vielä on paikka. Loistavaa. Tekee maalin. Jussi Vasara. Vasara tekee 2 maalia Suomelle toisella puoliajalla. Ja tämä on kaikkea muuta kuin ohitse. Tämä on uskomaton nousu. Tämä joukko on vahva ja tämä on henkisesti osoittanut, että tämä pystyy mihin tahansa tämä jengi. Jotenkin tekisi nyt mieli huutaa. Jussi Vasara 2 maalia Vaidosta kentälle. Tulee 50 minuutin kohdalla Mehmet Hetemäen paikalle ja mies pyssyttää Suomelle 2 tärkeääkin tärkeämpää maalia. Jussi on pelannut molempiin suuntiin loistavasti. Miestä ei tunneta maalintekijänä. Nyt 2 sellaista maalia, että muistaa koko ikänsä. 90 täyteen. Veritasilla hakataan käsiä yhteen. Tästä tulee vielä mielenkiintoinen ilta. Vasara, Suomen sankari tähän mennessä. Nyt keskellä pallon kanssa. Punapaitoja on 3 tilanteessa. Tulee liian vaikeaksi. Portin pelaa vastaan. Rike. Itävallalle vapaa potku.